Tässä ravintolassa lounas alkaa kello 12 ja päättyy kello 15. Päivää, tervetuloa. Päivää. Päivää, päivää. Onko teitä kaksi? Meitä on kolme, yksi tulee myöhemmin. Hei. Moi. Mitä saisi olla? Mulle kasvisruokaa, tämä kukkakaali ja lasivettä. Kiitos. Ja mulle keittoa. Tämähän on kasviskeitto. Kyllä. Joo, mä otan keiton ja lasillisen talon valkoviiniä. Kiitos. Otatteko aluksi jotain juotavaa? Minulle olut. Kolmas vai nelosolut? Kolmosta. Kiitos. Ja minulle pullo kivennäisvettä. Kiitos. Kiitos.